Puttosen Teppo vie potin. Turvalippu alhaalla. Päivän viimeinen lähtö yleisen luokan osalta. Huikea A-finaali on meillä tosiasia. Lähettäjällä lippu heilastaa ja sieltä lähdetään. Sieltä lähtee Rytkönen. Lähtee numero 93 Koivistoinen. Koivistoinen menee, mutta Rytkönen näkee, että siellä on rako auki. Ja Paitonen lähti upeasti hakemaan osuuspakin kanteessa ulkoa tuota ajolinjaa. Pyörähtää kuitenkin. Rytkönen menee, Rytkösen Juha, Suonenjoen kaveri todella hienosti siellä. Eli Rytkönen ykkösenä, kun siellä keskeyttää Simonen tuonne keskialueelle. Kaitonen lähtee huimaan takaa-ajoon. Nyt voisi sanoa, että Rytkösen Juhalla on valta ja voima. Hän on kyllä niin taitava radan käyttäjä tuolta rallipuolelta tottunut tietysti viemään, että on kyllä vaikea ohittaa, jos ei autorikkoja pääse tulemaan. Hienosti tulee sieltä Turusen Mikko myöskin, mutta kyllähän kun katsotte tuon Rytkösenkin menoa, niin onhan siinä sellaista näyttävyyttä. Auto ei hötkyile sinne, ei tänne. Mies ei siellä tee paljon ylimääräisiä liikkeitä. Tulee takavuosien Volvo Suomen mestarin ja huiman rallycross-kuljettajan Sinkkilän Penan tyylin taas mieleen, että kädet kääntyy 10 senttiä ja pää kääntyy 5 senttiä, niin se on silloin siinä, auto tottelee sitten loput kaasulla. No, ehkä niissä tietysti voi olla vähän toisenlaisia systeemejä, kun sieltä Rytkönen tuo tuota leskaa. Rytkönen ajaa kuin hurmoksessa siinä Hämeentrans tiimin ajokilla konnekuljetusyhteistyökumppaneita tuolla liikenteessä, kun näette niitä kirkkaanpunaisia hakeautoja ja elävän kalan kuljetusvälineitä konnevedeltä, niin ne on niitä konnekuljetuksen ajokkia. Eli näin Rytkönen menee siellä ykköspaikalla, Turusen Mikko kakkosena, sitten numero 93 Koivistoisen Juho, hienosti Suonenjoen värit siellä kolmantena myöskin, ja sitten Puttosen Teppo, nuori herra Teppo laskee siellä menemään seuraavana. Marikko Kaarenta tullaan viimeistä kertaa.